Morjesta jälleen. Tervetuloa uuden retkivideon pariin. Tällä kertaa retkeilläkin tällä ruuhka Suomessa. Lähdin äsken tuosta Vaakkojen ulkoilualueen parkkipaikalta. Onkohan tää nyt sitten Vihdin ja Espoon rajamailla, missä liikutaan. Lähdin tonne Vaakkojen ulkoilualuetta kohti ja siellä olisi tarkoitus sitten vajaa vuorokausi viettää. Tarppi tai riipparimajoitteessa tällä kertaa tässä liikutaan. Parkkipaikka oli aika lailla täynnä autoja, koko ajan tuli lisää, että aika paljon siinä näytti olevan tuommoista koiran kusettajaa. Ja päiväretkelle varmasti kaikki muut pitkälti täällä on. Että tällä alueella ei ole mitään retkeilyfasiliteetteja yhtä laavua lukuun ottamatta. Mutta jokaisen oikeuksien mukaan täällä saa liikkua ja leiriytyä. Ja lähdetään tästä kävelemään tonne mettään päin syvemmälle ja katsotaan sieltä joku kiva spotti sitten, mihin ruvetaan lauantai-iltaa viettää ja laitetaan leiriä tai mitä sitten tehdäänkään, että syönkö vaan sille jossain ensin päivällisen ja sitten jatkan leiriä eri paikkaan. Mutta pitemmittä puheitta, niin tervetuloa taas uuden retkivideon pariin. Vähän vielä kuuluu autojen ääntä tieltä, mutta ei välttämättä kauan kuulu, kun päästään vähän tästä tuohon syvemmäs. Rinkassa on taas hirveästi painoa yhden yön retkelle. Päivälliseksi tarkoitus tehdä tortilloita ja sitten on tuoreet ainekset tietenkin siellä lasipurkissa ja säilykepurkissa mukana. Niin äkkiä tulee 2-3 kiloakin varmaan pelkistä ruokatarpeista painoa rinkkaan. Näin, mutta se ei oikeastaan haittaa mitään tällaisella yhden yön retkellä, että vaikka se painaskin se pitkästi päälle 20 kiloa. En ole kyllä yhtä punninnut mitä on, mutta kuitenkin, että menee kyllä helposti tämmöisellä lyhyellä yhden yön retkellä. Se onkin aika mukava, kun saa sitten siitä painosta niin välittämättä ottaa sitten vähän parempaakin evästä mukaan. Ja näin. Tuossa kartasta mitä kattelin semmosia mielenkiintoisia leiriytymispaikkoja tänne, niin se olisi tietenkin siellä lähellä sitä laavua yksi, mutta näistä metsälamistakin käy ei ole niin sillä väliä, mutta toisaalta mä en välttämättä tarvista lampea, mä en tarvi välttämättä vettä. Mulla on 2 litraa vettä tuolla ja se kyllä riittää toivottavasti tähän juomiseen ja sitten vähän mitä tarvi ruokin tai kahvia sitten keittää, niin kyllä se 2 litraa siihen riittää. Jos se ei riitä, niin sitten kuopastaan jostain tuolta lammesta ja keitetään. Mutta semmosella ajatuksella lähin, että vesi ei ole minulle pakollinen elementti sitten tai siis luonnonvesi leiriytyessä. On kyllä mukava täällä käveleskellä näiden metsälampien ympärillä ja kallioilla täällä. Vähän kuuluu liikenteen äänet tuolta, mutta ei haittaa kyllä yhtään. Pääsen siitä huolimatta kyllä oikein hyvin semmoiseen retkeily- ja metsäfiilikseen täällä.
ei käy pintaan. Vaikka tämäkin on niinku mukava rauhallinen paikka tää Vaakkoi, niin se rauhallisuuskin on tietyllä tapaa suhteellista ja suhteutettava vähän kuitenkin siihen niinku vallitsevaan ympäristöön, että nyt kun ollaan täällä pääkaupunkiseudulla, niin koko ajan lentokone pörrää tuossa yläpuolella. Mutta sekä ei niinku toisaalta kuitenkaan haittaa, kun sitten itse täällä luonnossa on rauhallista. Täällä ei ole hirveätä ihmismäärää. Täällä on ne luonnonaineet kuitenkin, mitä on. Niin sillä lailla kun suhteuttaa, niin on ihan mukava täällä. Vähitellen tuun tähän Saarenmustan lammen toiselle puolelle, mistä tuolla toisella rannalla silloin kuljin ja istuskelin hetken siinä rannassa. Toiselle puolelle ja niin mä vähän luulen, että mä saattaisin tehdä tänne ehkä johonkin leirin. Tää on aika nätin näköistä seutua. Vasta rannalta katsottuna oli nättiä ja näin, niin vähän mennä kattelemaan. Tässähän olisi nätit maisemat kyllä olla yö, mutta ei ole sopivia puita tuolle riipparille. Ihan pienen hetken mietin sitäkin, että olisin vaan tuossa Paljalla kalliolla, mutta en mä oo nyt tällä kertaa. Kuitenkin sen verran kosteutta varmasti yöllä. Mennään sen verran lähelle nollaa lämpötilassa. Täytyy mennä vähän matkaa vielä tohon päin, jos siitä löytyisi parempia puita. Että mihin saa riipparin. Mähän kulkeuduin jo aika lähelle tätä Vihdintietä ja sitten reittiä, mistä ne nousee ja laskee nuo koneet. Että muutama kilometri takaisinpäin tonne, niin siellä ei ihan niin kova ollut se meteli, mutta koitetaan olla välittämättä siitä. Olin tuossa järvenrannassa kattelemassa, että mihin laittaisi leirin paikalleen siihen. Onneksi ei löytynyt hyviä puita riippumatolle. Siinä kuuluu toi autotieäänet kuuluu aika selvästi siinä. Sitten siihen tuuli aika kovasti. Mut kuunnelkaapa tätä. Lintujen laulu. Vähän lentokoneääni. Onneksi lähen tänne. Mä jatkan tästä vähän tonne syrjemmästä. Kartassa siellä näkyy joku kallio. Nyppylä, niin mä menen sinne katsomaan. Löytyisikö hyvää leiripaikkaa? Eipä tarvinnut taas paljon liikkua paikasta toiseen, kun muuttui aivan toisenlaiseksi ympäristö. Vau. Vähän luonnon ääniäkin rupeaa jo paremmin erottamaan. Löytyypä pikkusen makia paikka.
Hieno puro täällä Soliikin. Jos sun intuitio sanoo, että tässä ei ole hyvä leiripaikka tai ettei se jostain muualta, niin usko sitä. Sillä tulee vastaan tämmösiä paikkoja. On kyllä komea paikka. Palasin tänne Laavun seutuun takaisin. Tuossa Laavulla on jotain jätkii yötä ilmeisesti. Nyt etin itselle täällä sopivia riipparipuita. Sillä että olisi vähän sopiva etäällä siitä Laavulta kuitenkin. Niin. Katso, että löytyisikö jostakin. Mä tohon yhteen välisen riipparin laitoin, mutta se ei kestä se toinen puu siinä. Ei kestä edes istua siihen. Oishan siis puitahan täällä on niin kuin näkyy, mutta kun en mä halua sitä ihan tonne Kanervikkoonkaan mennä, että olisi vähän tasaista kenttää alla, niin semmoista niin kuin hyvää leiripaikkaa kun taittiin. Eiköhän se tästä löydy, niin jos ei muuta, niin mä palaan sitten sinne lähemmäs sitä Laavua. Siinä on Kallion seutuvilla on kyllä puuta sillä. Nyt vähän juua tässä, kun meinas unohtua tuossa taas. Muutaman lyhyen juomatauon piti, mutta kuivaa kurkkua. Sitten pian syöntipuuhiin alkaa. Siinäpä se on nyt riippari ja kyllä mä siihen varmaan yöksi tarpeenkin laitan sitten. Katsotaan nyt vähän. Voihan siltä joku oksan käikkenä puota alas. Mutta nyt on nälkä, niin aletaan laittaa evästä. Mulla onkin kylmät eväät tossa. Niin, ei tarvi mitään muistaakseni lämmittää. Mitään ei tarvi muistaakseni nyt lämmittää noista. Mulla on ruoksi tänään tortilloita. Tortillakastikkeet sinne ja on salaattia. Kurkkua löytyy. Sitten kirsikkatomaattia ja eiköhän sinne keksitä vielä jotakin muutakin. Eli ananaspaloja löytyy ja sitten tämmönen puolupossun savupaisti. Semmosen otin kanssa. Nyt saa mennä huuhtelematta kyllä rehut sinne. Taitellaanhan se kiinni tuosta sitten. Joo. Ei muuta kuin ääntä kohe. Vähän vauhtia pois tästä. Ei tää kuitenkaan missään keinot ole lisää kehoa. Sehän tuli tuossa muutama päivä sitten niin YouTube-kanavalla 5 vuotta täyteen mulla. Äkkiä on aika mennyt. 5 vuoteenkin jos miettii taaksepäin, niin paljon siihenkin mahtuu kaiken näköisiä retkiä ja vaelluksia. Olikohan siellä 61 videota. En muista, että oliko tuo Arpaisten reitillä kävin, niin se video, niin en muista oliko se nyt 61. video. Noita pitkiä videoita, tai siis oikeita videoita, shorts-videoita tosta lisäksi. Ja
Siellähän on kanavalla kohta 2000 tilaajaa, voi ollakin jo. Tämän videon kun julkaisee, niin voi ollakin 2000 tilaajaa jo täynnä. Kiitoksia kaikille kyllä, jotka video tai kanava on tilannut ja videota kahtoo. Suuri kiitos. Eikä niitä ilman katsojia olisi niitä videoita näin kauan jaksanut tehdä. Että mukava kun niitä katsotaan, niin motivoipi sitten aina tehdäkin niitä. Mä oon monta vuotta jo puhunut tuosta, että pitäisi tuo riippari vaihtaa johonkin vähän laadukkaampaan tuotteeseen. Ja hommata vähintäänkin se aluspeitto tuohon, mutta kun ei oikein ole semmonen riippari hemmo, niin ei ole sitten viittinyt investoida. Kun ei tukko se 1-2 kertaa vuodessa nukuttua riipparissa. Ja vaikka vaihtasin, tämähän ei ole mikään kovin kaksinen riippari näin niin kuin retkikäytössä tämä XXL halppis-systeemi, mutta vaikka hommais kunnollisen riipparinkin, niin uskaltaisin väittää, että ei tule juuri käytettyä, niin ei sitten ole vittinyt siihen panostaakaan. Se on ihan kivaa sillä kerran 2 kesässä käydä sillä nukkui näin, mutta eihän sitä tiedä, jos joskus mieli muuttuu, niin se on muuttunut aika monesti tämä 5 vuoden aikana, mitä on muun muassa näissä retkihommissa. No, se joskus muissakin asioissa on muuttunut, kun se retkijutuissa, mutta on kyllä mukava, kun on taas kevät ja linnut laulaa. Mutta korvatulppia mulla ei ole mukana. Että voi olla, että ei ihan hirveän hyvin nukuta ensi yön. Sehän ei yleensä ole kauhean pitkä ollut se aika, mitä ne öisi on hiljaa. Huomenta. Vähän oli viiliä yö täällä riipparissa. En tiedä miten se jalakoilla oli taas niin kylmällä. Aamuyöllä tuossa joskus 4 jälkeen, milloin nuo linnut rupesi visertelee. Sitten 6 aikoihin ehkä kävi ylhäällä tuossa pissalla sitten. Oli kyllä hienon kuulosta se lintujen laulu silloin aamulla siinä. Mutta ei sitä jaksanut kameraa kuitenkaan kaivaa. Vaikka ei ollut kun sai... Vaikka se kaukana ollutkaan tuossa, mutta siitä huolimatta, että ne herätti, niin oli se kauniin kuulosta silti. Siinä sitten kuulostelin niitä ja ihan tästä tarpeen yläpuolelta lensi joku pöllö varmaan. Tosi kovat siiven läpöytykset kuului. Lensi muutaman metrin. Täytyy kohta katsoa tuo, ettei ne ole käynyt olla minun eväspussilla. Linnut taikka muut. Ruveta vähitellen sitten aamiaisen laittoon. Pitkästä aikaa otin tuossa preikeittimen mukaan sille. Vesi kohta kiehui. Pääsee aamupuurolle ja aamukahville. Aamupalaksi kaurapuuroa ja ruisleipää. Siihen päälle aamupalajuusto ja savupaistia.
kyllä on vain kahvi hyvä. On nimittäin juonut viimeksi kahvia eilen aamuna hotellissa, kun oltiin edellisyöhotellissa. Ei tullut päivällä juotua missään matkalla tonne. Eikä sitten tullut keitettyäkään kahvia. Vaikka on murukahvia, mutta tämä on hyvä, tämä Löfsbergin murukahvi. On tullut aika päättää tämäkin retki ja tämä video. Ja oli kyllä mukava vuorokausi pikkusen alle täällä ulkoilualueella viettää. Ja löytyy kyllä aika rauhallista kolkkaa täältä, kun kävelee tuolta parkkipaikalta vähän etäämmälle. Ja vaikka ihmisiä oli liikenteessä paljonkin, niin sai kyllä ihan omassa rauhassa täällä silti olla ja nauttia luonnosta. Tosi upeita on nämä lammet täällä, mitä on, ja nämä kalliorannat. Varsinkin siellä Saarimustajärvellä oli kyllä upean näköistä. Kiitoksia taas kaikille videon katsojille ja kanavan tilaajille. Palataan asiaan taas seuraavassa videossa. Näkemiin.